Okay, this is my vlog day, and today we going to garage up in the ass of Timo. Leima peli. Moro! Transmissio failure. Katsotaan ensi viikolla. Näyttää tuore ransiitio. Vähän pikku vuoro. Aika siistis kunnos on, voit katsoa vaikka sisältä. Saabin mattoja. Mitä se uskoo tuon hommana? Ei nyt olla. Hammastanko on paskana, mutta täällä on varaosia lavalla. Ei. Saa nippu. Joo, tällainen nyt. Firmalle. Joo. YH-renkalta. Käytin kuule Ylihakalan Juholta poistamassa tällään. Mä oon sitä kauan haaveillut jo. Nyt mä vihdoin sain. Ai niin, se on sillä puolella on. Ja pornohytti mallia tietysti. Joo. Siirtohöylään on. Niin kuin kuvasta huomaa, niin on pornoonen. Terve. Moro! Tässä on vähän ökylty. On laitettu oikein kettikin tuohon, niin eikä tän maata vasten tänne. Kyllä ne nyt pienestä taas. Tuokin auton sisällä, niin ei tuota huomaa. Niin, niin. Tuokin on auton sisällä. Tuo on taas, joo. Mutta katsoppa tää. En tarvi Mertsin asentaa koukkua. Me jo vähän puhuttiin, että jos joutuu koukun laittaa, mutta ei ongelmaa. Ei, kato. Onko siellä? Tässä järjestä. No niin, hyvä. Tai huono. Ei oo mitään vakavempaa sitten. Mutta näkee, mistä huono. Niin. Huono. Mistä se tuloo sen este? Siellä tuo. Onko siellä joku jarru ventti? Siellä on vielä kuule jarru letku ehkä. Oikein. Kyllä mennään helpoksi, jos on letku vaan. Kyllä mennään helpoksi. Transiitti miehen elämää. Noi vittu, kyllä mennään. Tää on toinen takavalka. On se. Kyllä mä oon Tuukka susta ylpiä. Niin mäkin oon. Mattikin oli ylpiä. Tiedäks kauan kun mä oon haaveillut tätä? Mä sanon, että koko pienen ikäni. Ota nyt pelli auki siitä herra. No vittu, sekin on muuten hieno juttu. Ei saatu konepelliä auki, kun ei tiedä mistä saadaan, mutta Juho sanoo, että ei kannata kovin kauan nyppiä. Tää Laapukoskin puolella. Tää on englannin malli varmaan. Niin, huoltoukko. Tää on aina mielellä. Tää ei oo mikään paperin paskaa. Joo, ei se on peli. Kuulemma kakkosella ja kolmosellakin piirtää vielä tyhjällä lavalla. Ei oo mikään pikkupoikeen nallipyssy. Aika hieno peli. Suoraan. Ransiitin kunniaksi. Uudelle autolle. Yli vanttitankki nahtaa. Nähty käydä laittaa täyteen. Tiedätkö, kato, sun pitää hommata sellainen kolekahytti tohon hytin päälle. Saat kato nukkua siellä. Kyllä mä nyt näytän. Alkovimallin lavaransiitti. Ja sitten tuolta takapoksista kulku sinne. Tikkailla. Niin, semmoinen katosta avautuvat tikkaat siihen. Tommonen boksi siihen päälle. Juu. Ja kippi. No, niin. Tai tuo koukkulaitehan olisi kova. No kyllä sekin käy. Ransiitti pajaha. Sitten käydään kaupas. Joo, hyvä idea. Ja ruvetaan hommiin. Jes. Otetpa tuolla. Aika iso auto, että mahtuu. Ei ole. Vähän tuntuu, että on niinku paukkuja. Jarruputki voi paskaa. Tää on oikeasti helppo. Joo. Tää on nätty homma tää. Periaatteessa voi huomenna käydä näyttää. Vittu kun painaa paljon tällä. Miks mä syön aina näillä videoilla? Mulla on aina ruokahetki kuvaa. Kai nyt kun sä syöt aina. Ja miksi tuo aina tunkkaa joka video? Niin, no siinä on kans.
Se on vähän leipäreppaa kaverin auto. Loppuun asti kyllä ihan mätä paska tää jarruputki. I'm okay. Tuolta se on näköjään poikki, joo vittu, surkia juttu. Me nähdään sitten sitä videolta, että mihin asiassa mä menin tänne, jos meidän jumi. Tässä on tällä väsytystaktiikka mulla. Voi ieja vittu. Joo. Broken! Nyt mä otan ton tohon. Sitten mä koitan löytää tien täältä ulos. Ei vittu, tää olikin vähän vaikeaa. Amazing Race Tuukka. Yes. Mä teen tuosta. No kyllä siinä vähän on näköjään ylimääräistä. Extra. Mä kuulin, että täällä on tällainen transitti, pitää tulla Haapaluomalta asti katsomaan. Täs on. Jos tarvit joskus transitin, kato pyörälaakeria. Niin ei ne myy, koska mä tarvin niitä varmaan itse. Santtu vähän mennä, olis vähän sitä mintuvihriä, että pitäisikö sitä firman väri hyttiin. Tuommoinen pikku täplikäs. Moro! Nyt ollaan... Jaha, niin tuli transitti mies. Mä vaan kattoon kuvasta, niin mun piti tarkata sitten. Ei, en saa niinku... Vaihdekeppi on niinku... Tästä se joku huono puoli. Sieltä tippuu koko ransiitti pala palalta mun päälle. Kyllä nyt mua molla tähän autonostosta taas. Mä vaan tänne pellistä pahvimuottia. Pellistä pahvimuottia. Kummastakohan mä olen nyt tekemässä? Sä saat aika monta transittia vielä ostaa, että tuo pelli on käytetty. Älä muuta saa. Niin sä laitat sen siitä itsaas valmiiksi. Vähän pitäis vissi saada vielä tuota pelliä näkymiin tuosta. Pitää tuosta. Valmis. Tavallaan. Vittää tuonne jää rako. Tämä jatkaa tuon pelliin, mutta muuten on hyvä paikka. Ei mikään ylimääräinen ei pala, niin meitä ei haittaa. Ei voi palaa, kun mä vaan täpin. Joo. Matlack! Tää pitää varmaan myydä ennen kuin video tulee pihalle. Sä varmaan kattonut meidän videon. No kuin niin. Tossa. On ne tuo joku pikalle. Siinä on kato, työnnät sieltä takapuolelta kielen alle, niin... Ei täällä ole mitään. Takapuoli kielen alle. Niin, just niin, niin. Kielellä takapuolen alle. Oisko kellää tuollaista takkia meikäläiselle? Nikkilälle tuollainen. Joo. Olii! Huppupää. Isäntävlogi. Onii! Tänään tosiaan täällä! Pajalla tosiaan! Tänään odotas, mä laitan tuon remmin tuolta nuon. Onii! Onii joo, tää... Noniin! Pekka siinä laittelu hammastankoa, niin päästään illalla tansseihin. Tuolla on ne lava. Tuukas Transit, oh yeah. Joo. It's leimaremppa, elikkä joka vuotuinen leimaremppa espanjaksi. Vähän öljytikkua tästä kaasuteltiin. My friend is there. Okay, joo joo. Transit man. Tällaiset tunnelmat täältä tänään. Ei työttömillä ole vapaapäiviä. Vitu paljon tämä. Se pitää vähän sieltä. Broken steering wheel is off. I don't know. Akkuut, eli Tuukka. Väärinpäin. Sitä ollaan varausihakureissulla vissiin. Voi vittu. Eikä tarvinnut mennä kauas. Onko vittu nuu? Siinä.
virtaa sitten muuten nyt. Mietin minkälainen pötkylä siellä on pitkällä. Terveisiä vaan. Vittu jokaiselle sääntö. Terveisiä perseet. Sääntö keisarille. 7-7. Saadaanpahan nyt vittu tähänkin vähän kovemmat ääni. On ollut vähän liian hiljaa se. Toivottavasti ei mene äänestä läpi. Niin. Tulipellikin on lekottu niin rumaksi, että jos se on sitten niiden mielestä siistiä, niin... Hei, meillä on tollanen spandex-nurkka tuolla. Mä ajattelin, että ootteko te aloittanut uuden harrastuksen? Ei, se ei ole yhdenkään pienen villaria. Eikö tuossa ole kumminkin niinku Severin pyörä ja... Severin ja Rami. Joo. Mutta se ei... Onko se Severin? Okei. Jonkunmoinen rakennelma kyllä on tuo. Jonkunmoista hormia. Kato, ei se supistu paljon. Katoppa tuon. No vähän olis supistunut vastapainetta pukenut. Eikö ota kaikkia kohta julkaan? Vähän tehtiin tilaa. Kahdella kädellä. Anglikin. Vähän muuttuu tuo pakoputki viime vuodelta. Tuossa on numerosarja, niin saat hakia tällaisen hyllystä. Kuulosti muuten kivalta. No niin, OP, pukkaassa tuo lenkkari ensin tuon. Lenkkari. Sille. Pistetäänkö Nike väliin? Sport. Reebok or Nike. Pass se tuota niin soimaan. Reebok or Nike. This is the rhythm of the night. Etä meema vee, etä meema ei! Mitä ei? Onko se on suojalasit? Taitaa olla pääslasit nyt. On ne Vedetään toi kamera kahtiin. Matti, pitäisikö tää jättää tuohon lämpiämään? Joo. Seuraava reppaa varten. Odottavaa siis. Nuoret haet. Ei jumalauta! Ei kyllä oikein osu nyt mut. No ei voi. Tää on aina hyvä, kun tää teet tän kauniin puolen tähän päälle. Joo. Niin voit sitten tehdä tuonne hyvän tuonne alahan. Se menee suoraan tuota koria kohti tuosta reunasta. Kato. Nosta. Kyllä se vielä vääntyy. Niin ja meillä on leka. Mä menin tuon yhden tuollaisen vähän vahvemman sauman. Tää on kaikki tollasia. Kerrankin kun se soi tuo vehejä, niin otettiin mennä. Niin kato, Juha, käydä kuota meidän fisiotakin tässä. Kato, nyt kun meillä on nyt tää tilanne, tässä voit käydä laittaa OP sen siihen. Tuo tulo on siihen keskelle ja tää tulo tuonne ja tämä pala tuonne. Tää on niinku ehkä kohtuun nätty homma tää. Nätty vaihtaa nuo puoletkin tuossa sitten kesken kison. Mm-hmm. Niissä ei ole mitään ongelmia ollut, mutta nyt tulo kun jonkun niin. Vitun putken vedät tuo. Toi vittu. Toni. Miikka. Vittu tää värkki saa kohta kyllä. Vittu kun olisi. Tässä on. Jes! Mitä vittua? Suupää. Ja siihen vaan bonnet. Kunnolla hommis. Kunnolla hommis. Pelli. Taittelus. Hyvä. Tää on niinku auton kato koripelliä tehtävä. Uskia. Magia. Raina Ranni. Eikö sitä olisi saanut suoraan tuosta? No ehkä johonain tarinas. Niin. Joten. Joo. Ei oikein pysynyt tuo lippalakki tuossa. Voi olla, että pitää vähän vielä lyödä lekalla, mutta... Hitto siisti putki. Mitäs sä teet? Takakelkkaa vahvissa tän Ramin. Thank you.
miksi hommat tössä? Se ei ole. Niin kaasuloppa. Joo joo. Pitsikoneesta. Ja purkalla kasahan nyt sitten. Tässä on sellainen linja, että se menee suoraan sitä laatikon kannakkeen. Ei, ei, mä haluan, että ei. Ei hyökkä päivä mitään titukkaa. Mä oon muffin man. Do you know the muffin man? Täskö sun esitellä, mitä sä oot saan? Tää tuli Puolasta nää meikäläisen kuidut. Täällä on kaikki, paitsi katto. Etulovärit ja helma. Rase parts. Niin. Kyllä. Joulupukki. In the house. Onko meillä 4-tuumainen 90 hukassa? En tiedä, mutta hitsikaasu on hukassa. Sitäkään ei. No, painukko sitten helvettiin, jos ei sulla kerran niitä olla. Morjes. Jaa, sä tulit takaa. Mene helvettiin siitä nyt. Tonne kylmä. Joo. Oota puppu pois päästä vaan. Otetaan kone pois. Siellä. Mutta katsotaanpa saako tuon downpipen kanssa otettua sen koneen pois. Antakaas 13 lenkki, se on siinä listas pystyssä. Tuos. Tulis kohden BMW-pommittaja. Thanks for watching. Esari-pommittaja. Okei. Okay. Posari-emmi. Jos tiedät. Elikkä Emmi Posari, juu. Eikö Posari Emmi? Se on, Posari on etunimi ja Emmi on sukunimi. Nyt me Ilmarista palataan ihan alkuun periaatteessa takaisin, mitä sä et oo tänään nähnyt, niin yhdessä sitten näet tänkin. Nurmolainen norsu. Oo. Sitä ei saa pois sieltä näitä nostaa. Joo joo. Mitä tää? Vähän laske. Siitä vähän näkyy. Jonku verran makia. Näkyy käden jälki siinä. Okei. Okay. No on kaikki kasattu tähän. Se on vähän se linja toikalla. Vai sitten, että tää tulee tää varmaan se pois siitä ja se perää. Kutakuinkin. Takaa mun. Älä hajota Joona sitten sinne. Eihän tää mennyt hajota. Sä ostat uuden sitten, jos sä hajotat. En mä uutta, jos mä sen käytetyn. Osta käytetyn. Vähän tuota tilan poikaasta. Ai vittu! Olisiko suojalasi? Pikku silmä kuuluu, ai vittu! Joo joo, no. Tää vetiä tätä. Kato, kun mä luin tässä säkällä. Tää tunkki täällä, ai se on siellä. Tunkki täällä. Onni. Onks mä opettaa? Sori Miika, jos mun suo pää. Joo! Siitä. Vedä noin. Meillä on saat merkantu sen. Joo. Tuosta no leikataan auki. Hitsataan kiinille pala päälle. Kato, kun tuohon mä vedin tuon, niin sinne päin tätä pitää vääntää. Pizza. No itse kun tiedät, niin tuota, avaa se kaasupullo. Meillä ei vaan OP oo. Mihin? Ja 50 blinkin.
Kittilän isäntä siellä. Iskä mä ottanut. Uutta kuvaa. Profiilikuva. Kyllä se kaasu vissiin aivan oikeasti. Kyllä se vähän niinku oikeastaan. Kato mesteri laittoo kaasua nyt. Pärjätähän tää mesteri. Vai seuraavaan elämään? Taiteilija elämään. Sinun tulee selvää sanovan, että oot mun kohtalosi. Karaoke jatkuu. Aamu on muuttunut illaksi, joten... Se on kitaraset ja aika. Parit Iron Maidenit ja... Joo. Ja baariin. Tää lasikuituhommat on valmiita ja... Tää on selätetty, niin pidetään vähän hupilta. Pidetään vähän hauskaa välillä. Mitäs täällä suunnitella? Tästä että jotenkin hienosti tää hukkiksen. Kohta pitää täpätä jotenkin kiinni, rupeaa vähän tuntumaan. Rupeaa olemaan sellainen palapeli, ettei sitä muuten... Tuolta vieläkin kun... tuolta. Tuohan saa rälläkällä, on ihan löysä. Vähän. Elikkä yhden kaverin löytyy. Ei kyllä siellä ole. Jos mä vinkua näytän, niin mitä hommia leikataan meillä on. Tuollainen reikä. Ja jes. Also English subtitle. Mulla on nyt vastaan se kädet jo. Miten sä otit sen nuo helposti? Näin mä sen vaan irrotin. Tällainen. Tekö kunnolla? Tuollaista niin. Heftiä, kun vetää ilman kaasua, niin tulee vähän vitun maukia saumaan. Jumalauta, on vaikea. Ei oo tää helppo. Punainen, mä en löydä punaista. Down, down, down. No ei ihme. Nyt meni kohdalle. Se on ei edelleen oo sitä kaasua. Oltu vielä. Mut valmis se on käytännössä. No niin. Kun saadaan 2000 tilaajaa, niin mitä me tehtäis? Mikkilä leikkaa mulletin pois. En varma. Mikkilälle kalju. Olis makia. 20 000. Elikkä älkää tehkö mitään. Katsotte videon, jos tykkäätte. Ja jos et tykkäätte, niin olette turpa kiinni. Tai, jos vaikka niin, vaikka te tykkää, niin ei meitä kiinnosta. No niin, nyt rauhoitutaan sitten. Mä avaan sulla. On. Kaverilla poika siinä. Mulla on tästä putkikyydissä ja ei mitään muuta kuin lapat seljuu ja vetoja. Mä oon etsinyt näitä Milkkarin laseja, mutta ne on ollut täällä koko ajan. Niin, pääs. Joo. Ja vasemmalle, vasemmalle. Onne, onne. Nostoo veneet eteen. Nostoo veneet eteen. Ja morjesta. Jaa se pullan kanssa kesti, täällä. Kesti hetki. Joo, ei mitään nyt. Tuota. Mä hain pullaa, kato, kun te, piti odottaa teitä. No joo, mutta minä meidän pullata. Jätkä vähän täytteeni siinä. Joo, vähän enimmät. Jahan vaihtopenkki. Joo, yli vaihtopenkillä päällä. Mulla oli jano ja Westeri sanoi, että sen tekis meille hitsata. Niin mä otettiin sama. Samalle istunnolle. Nyt on niin tarkastaja. Tuossa on reikä. Mihin on reikä? Tuossa päällä. Häh? Tuossa. Näytä päästä oikein papana. Hei, tuossa on vähän vaivaa. Tuossa. Kumpi meistä? En mä tiedä, kumpi tuossa. Tuo semmonen vähän ohi tässä on. Tuo on varmaan Westeri. Minkä? Siinä on silmä. Silmä on heittänyt. Tuo. Niin joo. Mitä voi olla? Ei. Mitä on vielä? Niin sä menit sinne, mä menin tuota. No joo. Oli sielläkin varmaan huono. Pitäisikö tää laittaa joku allekirjoon? Tukee. Ei jaksa. Tänne. Joo, kiitokset vaan K-Heikkilä Oylle, että saatiin tulla hitsaamaan, vaikka ne tiedäkään, että me tultiin. Niin kiitos vaan. Vaareille ainakin. Sille niin kaikille iso. Ei saa.
autosta. Joo, mulla on kaasuusauto. Mä katsoo heti suuntiin ihanasta Kerralla. Myötetään. Hyvät on systeemit. Nyt on kyllä. Morjesta. On makia. Se on tommonen. Oliko hyvä? Siitä. Vielä puhuttuu aika paljon, mutta kaikista pahin homma on näköinen, niin sanotusti, että... Jos puhutaan tekijöistä, niin hyvän näköinen. Niin mä ainakin olen. Miltä näyttää? Mä en tiedä, mistä on ollut. Ihan hyvältä. Tosiaan tuolla on V-panta ja... Tuolla laitetaan sitten... Mitä tätä tulee? Hyvä video. Tuolla laitetaan sitten vielä joustopala ja... Joo. Tuolla Ilmari ihan vitu hyvä piuha. Ei kuvata, kun ei ole meillä tuuttu. Ei potki, kato mä tuuraan tähän. Sä tuuraan. Fiilistellään. Joo, kommentoikaa alle, jos tykkäsit.